mä sutkautan tähän ensimmäisen vitsin. No niin. On saavuttu messuille. Joo, eikä siinä lähdetään katsomaan mitä messuita löytyy. Aika samanlainen kuin Hondassa, mun. Ei oo. Ei Sä ostat tämmösen. Pitäisikö mä ostaa tällainen? Pitäis. Ei paljonkaan. Täysin. Tuppa kattoon tätä. Oisko ihan mahoton ei? Kato, tästä menee tollanen tohon kytkintappiin. No. Menisköhän mulle tollattiin? Aika mielenkiintoinen, mutta ehkä ei tarkenna. On. Vitu hienot. Löytyy. KTM. Kippakäytöslaita. Tässä on sulle uutta pyörää. Ja tosta. Niin. Mikä tää on? 2,5. Laiska. TPI. Laiska. Aika lihava 2,5. Kerroisella on EX. Millä? Tää on sähkö. Joo. Mä oon nähnyt semmosia ihan pentovehkeitä. KTM tai muuta. Pitäisikö mun ostaa tuolta? Paljon? 16 500. Joo. 10 000 tykkäystä, niin mä ostan tuon. Aika. Se oli luvattu. Se on luvattu. Se on luvattu. Triumphin Rossi. Keuli! Tiedätkö mikä tohon noin ois mahtunut? Mihin? Tohon väliin. Tonne noin. Kulaki. Kulak. Kyllä. Miksei se oo täällä? Ei haettu messuille, saatana. Kerättäisikö me vielä jollekin Jyväskylään? Jyväskylään. Juu, sinne tulee kulaki. Kulaki tulee Jyväskylään. 1000 tykkäystäinen kulakki tulee Jyväskylään. Mä lupasin jo tälle videolle, että jos tulee 10 000 tykkästä, niin mä sitä kuulen, että on nuo Husse. Mitä? Niin. Ei vi. Mitä? Mennään tästä nyt kattoo niitä mankeja. Mennään kattoo mankeja. Ajaisella on kilikalilla maalattu jalkatapit. Ei oo sentään matalarapit renkaat. Keksulla oli hienompi. Kyllä on laiton umpia. Niin no. Se on vittu maalattu mustaksi. Vakio. Kukista pussaa. On hieno. Tehty työntöä siellä. Mistä se valmistuu? Tää on kyllä hieno. Ei oo. No. Mulla on liian pieni moottori. Niin. Liian pieni moottori. Hei, mikä tää ketjuvisio tossa on? En mä tiedä. Aika mielenkiintoinen. Tääkin on ihan hieno, mutta liian pieni moottori. Liian pieni moottori. Tossakin on liian pieni moottori. Mikä tää mankiformi tässä on ihan oikeesti? Siinä on liian pieni moottori siinä. Tossa, kato, hei kuvappa tota. Tää on kyllä hieno. Moottorilla koko. Oh. Ei, tää moottori. Nyt on niinku moottori. Tää on hyvä. Tämä approve. DTG approve. Jep. Toi on kans. Ei liian pieni kone. No, kone on vaihdat, niin sit se on niinku paska se on. Ihan kauan. Liian pieni moottori. Ching chong manki. Liian pieni moottori. Kilikolilla paskaa. Kato maalipinta. Kuvaa vähän maalipintaa. Kato. Itse piirretty toi mopo, niin se ei haittaa. Liian pieni moottori. Laillinen umpio. Plussaa. Siinä on minttuviinapullo. Tää on plussa minttuviinapullo. Polttoaineen paluulinjaa. Siitä plussaa. On muuten hieno. Tupeesta miinusta. Joo, mut se on itse tehty. Tää on muuten hyvä, mutta liian pieni moottori. Liian pieni moottori. TTG hyväksy. Ei, melkein. 3/5. Efimanki. No niin, pojat ja tyttäret. On NHRC. Ja vapari, orava imuri löytyy. Töltti löytyy. Vakiokeula löytyy. Liian pieni kone löytyy. Liian pieni moottori. Muuten kyllä ihan hieno maali. Seuraava mankin rivi. Tää on hyvä. Tää on TTG. OG manki, tää on hyvä. Tää on kyllä komia. Tää on hyvä. Ei haittaa, se on liian pieni moottori, jos se on niinku pakio. Ei. Tää on aina hieno.
Siinä on 125 lifa, niin se on aika hieno. Siinä on koneellakin toinen. Joo, se on aika hyvä. Tuo on aika hyvä. Stunttipyörä. Approved. Me vaihtaa mopoja. Ei, mennään tää mankirivi loppuun. Ei vittu. Tää on kyllä ihan kauhea. Ei vittu, juu. Tää ei oo hyvä. Ei. Mikä? No, vertaapa lampuja tankin maalipintaa. Ei hyvä. Väriero. Vitun koulukiusaaja. Vitu. Tää on hieno. Tästä mä tykkään. Liian pieni moottori. Vähän moottori isommaksi, tää on hieno. Niin, kyllä. Muuten stunttiappi on liian iso. Yksi pois. Niin, kyllä. Seuraava, tää ei oo hyvä. Ei oo pukkia. Vittu derbi. Mitä tällä on tehty? Miksi se näyttää tältä? Derbikeno. Siinä on pidemmät takaiskarit, 330 takaiskarit. No, mutta Tää on Endoa vakionakin, ajaessakin Endoa. Onko Joonas istuu päälle, niin se keulii. Niin. totta. Tää on hyvä. Erittäin hyvä. Todella hyvä. On tosi hieno. Kumia. Ois kyllä voinut BD 40. Ei, on tosi siis. Tää on tosi hieno. 5/5. Seuraava ei oo hyvä. Mikä helvetti on edivinen. Ja kato, maalit lähtenyt T-palasta. Mitä tuolla keulalla on tehty? Maalit lähtenyt T-palasta. Onko sä YouTubeen? Kerro nyt pyörästä jotain. Perkele. Siinä on 194 20 nippi. No niin, jos tässä ei niin iso kone on, niin tää on hyvä. Koneesta plussaa. Mitä tuolle T-palalle on käynyt? Ai tälle. Siitä nyt lähtee. Se lähti matkalla, siihen otti liina. Ai saatana. Ai. Missä on 190 tuolla? Mikä toi valosysteemi tuolla? No, ne on semmosia uima-allasneiden ja vaan. Ai. Joo, tää on TTG approved. Kato, täällä on peitetty vähän lommoa vedetty SFT:n takia. No ihan oikeesti. Tarvitsetko sä lisää lommanpeittotarroja? Joo, anna vaan. Täällä mitään sinisiä on. Saadaan tästäkin kulkeva mainos. Niin. Keuliiko? Ei oo ajettu. Ei oo ajettu? Pois, ei oo ajettu. Joo, se on kesällä miittiin, kun huudattaa vaan. Heinäsöljyllä. Sehän on sitten seuraava. Siihen on, juu, aika hyvä siihen. Siinä. Ai että. Noniin. Tälle 5/5 tälle mopolle. 5/5. Se veti hyvä. TTG arvostaa. Noniin, joo, jatketaan. Penkki on ihan olematon. Varmasti on mukava. Oh. Muuten kyllä väri on ihan hieno, mutta kone on liian pieni. Siinä on ahadi, jumalauta. Tää on 5/5. Lamput ja loverit ja tankki on ehkä. No ei sillä oo mitään väliä kun on ahadi. No joo. Se on iso kone. Niin. Iso kone ja ahdi. Niin. Tekeekö se ahdi mitään? Ei ihan sama 5/5. Yritys on kova. Niin. Yritys palkitaan. Kuka täällä polttaa kumia? Tää on hieno. Tää on tosi hyvä. Kuka täällä polttaa kumia? En mä tiedä, tää on hyvä. Joo, mennään seuraavaan. Ja kato, on käytetty yksityiskohtia, pultikko on liimaa. On hyvä. Noppien maalaus on mennyt vähän pieleen. Mutta vähän on isompi moottori kuin normaalista. Joo, noppien maalaus on mennyt pieleen. No vähän. Kato, se on myynnissäkin. Mainostettu jätkä snappia. Ostakaa. No ihan ok, liian pieni kone. Ja pieni kone. Aika hieno maali. Tosi hieno. Liian isompi moottori taas saatana. Skipataan tää. Joo, skipataan se. Toi on hyvä. Tää on hyvä. Niin, 24 vuoden. Nyt 10 000 likää niin no nyt. Ei, 1000 riittää. 100 likää. Myydään Honda ja ostetaan Husse. Noniin, selvä. Joo, nää on kyllä kaikki 3 niin samanlaista, että se on Kaikki on kyllä ihan hienoja. 3/5 kaikille. Ei, toi on orkki. Toi on hieno orkki. No joo. Ai, sitten Joo. vaihdetaan riviä. Tässäkin on väärä moottori. Ei oo. Onhan. Ei oo. Tää on kiillotettu. No vanteet ainakin kiiltää niinku puoliksi. Niin, mutta katteet. Katteet on ihan ok. Penkki on eheä. Aika hyvä. Tää on aika hieno.
tankin tarrat on mennyt vähän vituiksi. No. Ei oo liimattu oikealla lailla. Penkin väläiset. Niin noin kato olla kupliin. Niin on. Mut se tarkoittaa sitä, että sitä on käytetty. Tää on ihan siisti. Tää maskisysteemi. Juu. Ihan ok. Plussaa siitä, että se on DT. Tää ehkä kiinnostaa siitä, että se on DT. Plussaa. Ihan liikaa holoa. On kyllä yksityiskohdat on nätit, mutta liikaa tää tarrat ei oikein natsaa. Tää on siis muuten ihan siisti, mutta kokonaisuus ei niinku toivu. Ei tarrat. Penkkirutussa. No Se ja tarrat ei sovi tähän. Niin. Lokarin tarraa aivan vituilla. Airsalista plussaa. Löytyy messuvaloa plussaa. Ei ole vaatteet. Noppaventtiilihappi. Ne on tehtävä nämä vanteet tällaista, koska ne haalistaa. Mä veikkaan, että on tehty tuolla. Aika hieno. Näytäs fanniilta tääkin. Tai onks tää meta täällä? Hei, tääkin on myynnissä tää vehjä. Käykää ostaa, mut katos nyt miksi tätä ei kannata ostaa. Airsalla plussaa. Mut ei oo jalkaa. Laittomat stunttitapit. Airsalla. No, niin no, Airsali on plussa. Käykää ostaa. Nyt päästiin näihin isoihin mopoihin. Lempi. Aika lame. Van Gripperistä plussaa. Kiiltävä runko plussaa, mutta... Van Gripperi plussaa. Mutta vähän tulee Erska-temmi-vibat. Vähän. Tää on ihan hieno. Tää on pysynyt samanlaisena. Niin no. Tää on hyvä. Simppeli, hyvä. Simply clean. Tosi hyvä. No. Vanteet on saatana hieno. Ne on kyllä ihan... Tuuliin. Tääkin on tosi siisti. Tää on tumman värinen, vitu hieno. HRM:n putki. Mikä se on pytty? Pidalottiko siellä? Ja Derbistä löytyy 24MX:n tuplas. 10/10. Tää on Derbys. Tää on kyllä niinku... Ei kyllä vittu. Ei tää kyllä vittu on Derby. Ei tää kyllä vittu mikään derbi oo. Hei, oot sä hävitun päissä, tää ei kyllä derbi. On Tää on vittu fantikki. No Derbyn moottori siinä. Eikä on Rabasa. Ei oo. Tässä on kyllä petä ja se on kuitenkin amputoinen. Miksi se on kytkintappi oikealla puolella? Se on Rabasan kone. Vittu onks tää Rabasa? Se on Rabasan kone. Se muuten on Rabasan. Miksi ne lukee beta? Mutta miksi sä istuu tolleen vitun? Tää on betan runko, betan runko. On se Rabasa. Se on betan runko, mutta Rabasan kone. Tää on 10/10. Tää on 100/10. Tää on helvetin hyvä. Niin on. Todella hyvä. Todella hyvä. Vaikka TTG:llä. Voi. Ui. Mangi. Lisää Mangi-foorumia. Liian pieni kone seuraava. Ei, tänne tätä kuvata edes. Tää me ohitetaan. Ui. Sivuvaunu Rossi. Tää on hyvä. Erittäin hyvä. UM-kotarista rakennettu sivuvaunu Rossi. Ihan komea. Mutta miinusta ton nelitahti. Tää? Pitäis olla 700 maiko. No joo. Tämä on hieno. Tämä on hyvä. Tää on ihan komea. Liian pieni moottori. Liian pieni. Mulla on joku piikki sen kone. Miksi nuo eturenkaat on noin linkku? Camper. Tämmönen vanha Clean-crossi. Varmaan Mastonin hammerilla maalattu swingi, mutta... Tää on ihan siisti. Ihan siisti. Tämä on hieno. Tää on helvetin hieno. Tää kyllä on. Ja Amiga ei oikein. Malossista plussaa. No joo, mutta Amiga ylipäätään. Arvostan. Haista sä paska. Sun mielipidettä ei kysy. Mutta KRM:n putki, mikä se on moottorina? Rabasa ja Pidalotti on hyvä. Moottorista plussaa, tarroista miinusta. On Flexi Underi on hieno. On hieno. Jotenkin vähän uuden näköinen toi tuolla. DRT Pro, tää on hieno. Tää on hyvä. Sanotaan, että 9. Tää ei natsaa. Tää ei natsaa. Tää ei oo hyvä. Stagen pytty. Ei oikein. Tarra. Maskin tarra ei hyvä. Liimattu päin helvettiä. Stuntfreakin kahva. Se on aika hyvä. Eri värisen kahva. Vähän eri sarjaa nyt. Siinä on derbi, piikki derbi, 10.
Mä tiedän. No, Pinkki derbi, 10. Mitä sä sanot? Siinä on tankin luukkukin paikallaan. 10. 10. 10. Pinkki derbi, 10. Tää on hyvä. 10. no joo. 10. Ja siellä oli Syylärinkin maalla. 10. Pesusieni paavi. Mutta on kerrankin hyvän väriset puolavalteet. Ei oo huono sävriissä. Ei toi oo vittu väri. Saatana pallonaama se vittu mikä. Jees. Niin. Oi vittu, sinä oot pallonaama. Satana. Seuraava. Tää on hyvä. Tää on hyvä. Tää on vitu hienot tarrat. Oliko kiva? Usdi. Letkut laitettu ihan kohtuun nätisti. Sänkkä aika pystyssä. No joo. Tää on hyvä. Mutta ei oo derbi. Änkkää, mutta aika vitun pystyssä. Mutta ei oo derbi. Ei oo derbi. Vedetty Metalpolissilla ja kielletty kiltus kesken. Swingi ja runko ei mätsää. Pikainen takavanne. Onks taas pestit? Tätä ei oo. Pestit tätä mopoa. Tää ei ookaan ollenkaan hyvä. Ja etukumi on loppu. Nyt on aika hieno DT. Nyt on sävy niinku hyvä. Nyt on tosi hyvä DT. Sävy on ainakin oikea. Tosi hyvä DT. Voin arvostaa neonkeltaista. Ai. Ei oikein. Vähän on kalju. Mitkä noin ruskeet jäähärit on tuolla? Joo, ei oo hyvä. Siellä on ruostunut jäähärit. Ei hyvä. Vakio Syyläri. Ei oo hyvä. Liikaa ihan vitullinen koro perseessä. Ei hyvä. Ei. Seuraava. Täällä on. Ihan vitu hieno. Ihan löytyy karboonia ja springlingiä. Tommosen mä tarvitsen ton pohjapässäri. Mä kyllä paljon omettaa nähnyt nää pörsiä. Repiiks tää? Tää on KTM. KTM määrittää. Mikä merkki tää on? Hakus tää MP. Tää on Lempäällän edustus. Tää on ympärikeulittu. Lempäällä, niin. Volvoa päin ajettu. Kolaroitu ympärikeuli. Mulla on hiilikuitua, niin se on hyvä. Mitä kaikkea tähän on laitettu? Hiilikuitu on hyvä. No. Mitä kaikkea tällä on käynyt? Mikä hieno. Aika perus. Sitten on toinen perusvälimalli. Putkesta plussaa. 24 MX:n tarroilla. KTM. Putkesta plussaa. Rosari. Ei oo putki kiinni. Reppaari KTM. Ei oo jousekka kiinni. Kahtava Honda-mies on hiljaa, kun täällä katsotaan. Ei oo jousekka kiinni. Joo. Siinä on käytetty kiillotusvehkeitä. Joo. Tää on ihan siisti, mutta aika vakio serko. Aika vakio, mutta siisti. Runko on hieno. Karbonit on hienot. Onks toi MG-koppa tollanen normaalisti? On, siellä on sähköstartti. Miks toi koppa näyttää sellaista? Tää on ihan hieno. Karbonit on tosi siisti. Siinä on heksagonia. Sieltä karbonimiehelle mainostus. Älä nyt vittuile. Hyvät tarrat on kyllä. Hei, löytyy noin pumppuvilkut. Pumppuvilkut on hyvät. Tanko ei oikein sovi tähän. Se voi olla valkoinen tai musta. No, kieltämättä. Tää on vähän aalistunut. Toi on eri värinen. Joo. Runko on helvetin hyvä. Jalkatappi on, eikö toi vaihepoli on kulunut. Ai, tää on kaadettu. Ketjut ei oo mulkaan löysellä, mä olin vaan näissä. Kato, kiilotettu kannet. Plussaa. Bluetooth plussaa. Missä on Bluetooth? Bluetooth löytyy. Käppäri. Putki on kiinni. Plussaa. Ai. Tää kiittää. Plussaa. Ainutlapuolista plussaa. Tää on hyvä. Tää on tosi hyvä.
Tää on vakio, tää on tosi siisti. Tää on niinku vakion näköinen, simppeli, vitu hyvä. Holdin tarra on paskanen, siitä miinusta. Muuten tosi siisti. Ihan kaupasta. Tää ei jotenkin. Mikäs tää systeemi on? Niin tää kiinnostaa. Tuossa on liikaa holoa. Mitäs tuossa lukee? Dirtiron, Pulveri, Polar Fiber ja Lektroni. Oho. Joo. Liikaa holoa. Tää vähän miinusta, kato. Tuossa penkin alla. No, mutta ne pitää katsoa täältä 1,5 metrin päästä, niin näyttää ihan hyvältä. Tää on aika hyvä. Tässä on holoa sopivasti. Tää on aika hyvä. Mitä tuot? Tuo joku roikkuu vähän. Flemmari. Flemmari ei oo laittu näytistä. Joku vähän roikkuu tuolla, mutta Flemmari laitti näytistä. muuten ihan siisti. Tähän siinä on KX. Tää on ihan hieno. Tää on mun mielestä ollut ennenkin. Varmasti. Ehkä. Vaan 18, eli tommonen lelu. Selvä. Tällä mä menen. Lelu. Bä. Tässä on juhlamallista. Tää on tämmönen retro-luukki. Niin mä nyt tiedä. Omalla tavallaan tää on hieno, mutta sitten niinku... Niin, kun ei Se on vähän niinku... ei se oikein toimi, kun se ei oo vanha. Joo. High performance. 3 tonnia. Aika halpa. Nyrkää. Tuota Aprillia mainittu. Käytännössä. Silloin joskus se on Italiasta. Pääsee käyttämään. Jarro katkaisee sen viivaa. vedon. Sanoinko mä, ettei saa jalkoilla maa? Se kusi. Tosiaan aika otetaan tässä koko ajan ja kello pysähtyy, kun Eturingas ylittää tämän maaliviivan ja jalat täytyy pysyä siellä pelissä. 17 oli siihen mennessä. Ja tässä kun sähkölaitteesta kysymys, niin jarroja siinä ei voi käyttää siihen pyörän sitomiseen, vaan pelkän kaasun kanssa mennään. Ja tasaisella kaasun käytöllä, niin kuten tässä näkyy, niin varsin tyylikästä menoa. Ja kello pysähtyy sinne. Ai. Ei sitä. Nää ajaa vaan veneitä. En mä keuli. Mä molemmat renkaat maassa. Tossa on toi. Mä vaarallista ajoin. Kuka siinä on ajamassa? Oot sä siinä? Meikä poika. Eikä poika vetää siellä. Juu. Nyt on messut nähty ja koettu. Oli oikein hyvät. Sitten himaa.